Kuinka monta seuraajaa sulle riittäisi, että sä tekisit vaan tota? Koska mä käytin äsken tätä keskustelua, joo, ja mä sanoisin, että mulle riittää 100 lojaalista seuraajaa, jotta tää on niinku tuo mulle merkitystä. Koska mä ajattelen silleen, että mitä jos tän pöydän takana olisi 100 ihmistä katsomassa, kun me vaan puhutaan. Niin kuin oikeasti mielenkiinnosta, se eikä silleen, että joku opettaja tai faija on vienyt se on kuuntelemaan paljon jotain saarnaa. Toi on hyvä kysymys, koska monihan niinku haaveilee siitä, että et mahdollisimman moni seuraa sua, että tavallaan saat jonkinlaisen hyödyn, saat sen markkinahyödyn siitä ja saat tavallaan toimeen tulon siitä. Mutta sitten toisaalta sä oot kuitenkin keskittyä siihen, että niinku, et se on sun juttus, sä teet tavallaan omalla ilolla sitä ja se on hauskaa tehdä sitä. Niin etsi se raja tavallaan siinä, että teet sä vasta sun juttu sen takia, että sä oot menestyä, vai teet sä sen takia, että se on hauskaa ja saatat ehkä niinku saada myös ylimääräistä, niinku, mitä nyt saatkaan, rahallista palkintoa siitä. Niin toi on hyvä kysymys, ja tätä varmaan pohditaan niinku kauan, että mikä on se raja, että et myy ittees, että et vaan tee niitä niinku sen rahan takia sitä, vaan teet niinku sen takia, että sä tuotat hyvää kontenttia muille ihmisille. Niin ja sitten samalla kuitenkin toi niinku seuraajamäärä kasvaa. Mulla oli viimeksi, kun mä katsoin 126 lähiaikoina, ei tullut hirveästi seuraajia, mutta pitäisi mainostaa enemmän Facebookissa, tiedätkö? Mutta se on pistää sinne. Se on nykypäivä. Osittain sen takia, että mä haluan nähdä, mitä mun niinku faija ja mutsin kaverit on mieltä tästä, tiedätkö? Mut sun pitää vaan niinku, koska mä tiedän, että ne elää niin eri maailmaa, tiedätkö? Sulla on varmaan sama juttu. On. Mä oon saanut kaikki epäilyksiä. Kaikki vanhemmat ihmiset on just, että mitä sä näet? Joo, kyllä. Ja mä joudun selittelemään paljon itteeni ja miksi mä teen. Ja se on välillä vähän raskasta. Että niinku, et just tavallaan se, että pitää niinku selittää muille, mitä sä teet ja mikä sä oot. Niin se on niinku, välittikin vaan mieli, että niinku olla, että hei, hyväksy mut niinku sellainen kuin mä oon.